iltaa. No niin. Joo, ihmettelette varmaan miksi on video tullut. Joo. Kellokin on sen verran jo, että kohta täytyy lähteä koisaan. Joo, sen takia jo video on tullut, kun mä ootin, että ootin, että olisi kaveri tullut kahvilla käymään, mut sit se pisti viesti, ettei se tuu kerkiäkkän tänään tuleen, niin niin sitä mä ootin tossa jonkun aikaa, ja sitten mä ottakaas nyt, kun tänne saadaan valojen talo, niin saatanan pille. No niin nyt. Niin, sitten mä olin tässä koneella, ja katselin taas tätä. Mä oon jäänyt tähän nyt koukkuun, tähän sarjaan. Täytyy se katsoa jossain vaiheessa ne kaikki, niin sitä vaan tossa kattellut ja ollut tossa netissä muutenkin, ja tommosta. Joo, sen takia ei ole videoista tänään oikein kunnolla tullut, ja sen takia kuollut tossa koneella, ja sitten mä oon kattonut tota leffaa ja tommosta, ja just käynyt suihkussa hetki sitten, ja tällaista, ja nyt maistelen näitä satsumia. Nää on erittäin loistavia. On 5/5. Joo. Sen takia ei oo tullut, että mä jatkan leffan katselemista hetken, ja olen koneella ja syön satsumia ja painun kohta sitten nukkumaan, niin joo, sen takia ei ole videoa tullut sitten, kun on näin käynyt tai tällaista. Kyllä. Ui, hitto, mennä skarpaa, mennä suuhun. Joku sinne. Joo. Jatketaan tästä ja hyvää sunnuntai-iltaa kautta yötä vaan kaikille tasapuolisesti. Nukkukaa hyvin ja tommosta. Ja meitsi rupeaa jatkaa leffaa ja hetken olen tossa netissä ja tämmöstä. Niin näihin kuvia, näihin satsumaan, siihen tunnelmiin, näihin, tähän.